Jukka Odilta morjesta. Nettisivut, verkkosivut, kotisivut. Me käytetään semmoista lausetta, että verkkosivut on yrityksen digitaalinen koti. Ja näin se oikeasti on. Verkkosivut on yrityksellä, ne on aina auki, aina asiakkaiden käytössä. Sieltä löytyy aina viimeisin tieto, tai pitäisi löytyä viimeisin tieto siitä, että mitä yritys tekee, minkälaisia palveluita se tarjoaa ja ehkä minkälaista arvopohjaa ja toimintamallia yritys edustaa sekä sisäisesti että asiakkaille päin. Olettehan varmistanut, että teidän yrityksen verkkosivut antaa teistä semmoisen kuvan, mitä te esimerkiksi sisäisesti myynnissä ja markkinoinnissa käytte läpi, eikä niin, että siellä on vaikka vanhentunutta tietoa tai ilme tai sisällöt tai palvelukuvaukset on jostain syystä jäänyt päivittämättä. Kandee hoitaa ehdottomasti